Olisi kiva, jos tämä päätyisi Pariisiin, mutta ehkä tämä päätyy Saksaan. Sä oot tosi hyvä. Mun pitää vähän aikaa olla kuvaamatta. Kiitos. Sä oot niin kiva. No, 30 vuoden kuluttua mulla olisi lapsi ja koira ja kirja, jonka mä olisin kirjoittanut. Tietenkin mä olisin myös tanssinut tosi paljon ja kehittynyt siinä. Ja sitten mä olisin myös tehnyt taitoluisteluesityksiä. Mutta tärkein olisi varmaan se kirja ja Siperihaski. Mä asun tietenkin silloin Islannissa. Niiden täytyy järjestyä siihen mennessä, kun mä oon 60-vuotias. Mä en jaksa odottaa mun koiraa niin kauan. Tuva vaan lähemmin. Tuva. Tero, mä en voinut puhua. Tää on hyvä. Taideakatemia olin aika intensiivinen. Se oli semmoinen ehkä kiihkeä se rytmi siinä tekemisessä. Mä olin aluksi ehkä vähän hidas. Meidän piti kuvata mustavalkoisia kuvia ja mä aina kerroin mulle, että muille, että tässä on sitten nämä ja nämä värit oikeasti. Ja se värijuttu oli koko ajan mun päässä. Ja sitten seuraavana vuonna me päästiin siihen väriasiaan. Silloin se oikeastaan niin kuin alkoi tuntua tosi hyvältä. Menetyksen pelko ja sellainen tietyllä lailla ehkä semmoinen kuoleman läsnäolo, sellaiset asiat mä luulen, ja voimakas mielikuvitus, sellaiset. Tiedän itse, että ne vaikuttaa mun kuviin. Ja joskus vihjeitä voi piilottaa. Joka tapauksessa niin tietty sellainen vakavuus ja ehkä elämän traagisuus, niin kyllä se musta aina piiloutuu sinne kuviin. Moi! Mulle tulis tää. Uskonnolliseen
kotitaustaan liittyy se kiillettyys ja ehkä se myös tavallaan, että miten suhtautuu niihin kehuihin. Ehkä kaikki asiat ei välttämättä ole niin sallittuja, kuten esimerkiksi tanssiminen tai laittautuminen. Ne on vähän sellaisia, ehkä mitkä siihen ei tavallaan kuulu. Ja sä tiedät, että mä oon kantaa. Joo. Kiitos. Moi moi. Mä ite näen sen tavallaan, että mä tietyllä lailla ehkä ikään kuin noi henkilöt olis, ei ihan tiedä, että no vaikka tuollakin, että kuoleeks ne tai säilyyks ne tai onks ne elossa tai... Kyllä mä sen tiedän itse, että jotain siinä täytyy olla, että mä aina ikään kuin menetän jonkun ja en ihan menetä. Mä tiedän, yritinkö mä itse kadota, koska mä olin sairastunut anoreksiaan ja mä olin ihan, yritin olla niin kuin mä en olisi olemassakaan. Ja sitten mulle vähän sanottiin, että mun sydän ei ehkä kestä sitä ja mä olin vielä täällä. Ja mä en halunnut luopua kuvaamisesta, se oli tosi vaikeaa, koska mä olin niin huonovointinen. Ja me tultiin tuolta kuvauksista. Ja sitten muutaman päivän päästä mä niin kuin menin sitten sairaalaan. Mä olin sairaalassa, voimistuin, tulin takas. Sitten on alkanut noi Helsinki School kiirehtiä tietyllä lailla. Mä oon kuitenkin aika herkkä ja tietyllä lailla ne kuvat kertoo niin kuin musta. Ja oon mä sitten joskus miettinyt, että haluaisinko mä, että ne kuvat olis vielä niin kuin tavallaan niin kuin semmosia niin kuin raadollisempia tai rikkinäisempiä. Mutta tavallaan toisaalta mä oon niin romanttinen, että mä tykkään siitäkin, että siinä on se mahdollisuus, että kaikki selviää. Ja niin kuin tässäkin mä ajattelin oikeastaan, että kyllähän niin kuin säilyy. Mutta tää on mulle itselle sen takia tärkeä kuva, kun mä olin itsekin, mä en tiennyt, että voiko mä parantua, mitä mulle tapahtuu, mutta mä olin päättänyt, että mä jotenkin haluan säilyttää, mä en halua luopua sit kuvaamisesta. Ja se oli jotenkin kaikki siinä, kun mä tein tätä kuvaa. Vaikka mä en itse koskaan tai vierasta naisetta tai naisasiaa ja kaikki on mulle aina vaan tyttöjä, niin aika usein kuitenkin muille se voi olla, hän voi olla nainen punaisessa takissa. Vaikka mulla hän olisi esimerkiksi tyttö oranssissa mekossa. Se kehollisuus ja ilmaisu siinä ja sellainen ehkä, että mitä asioita kehossa on piilossa ja miksi se on niin vaikea, koska se sama yritys olla olemassa ja olla fyysinen, se niin huokuu sieltä mun kuvista tavallaan, että ne ihmiset mun mielestä kuvissa etsii kosketusta esimerkiksi siitä luonnosta ja haluaa tulla fyysisiksi ja olemassa oleviksi. Niin siinä tanssissa on sama, että mä itse etsin sitä, että miten täällä voisi olla ja onko mä täällä ja miten asioita ilmaistaan, koska niissä kuvissakin keholla ilmaistaan paljon, niin niissä niinku sekoittuu ehkä nää siinä tanssissa mulle.